väärin käsiin. Murtautuja otti kesällä haltuunsa tietojen käsittelytieteen laitoksen koneen. Kohu äitinsä Venäjälle kaappaaman Anton pojan ympärillä ei ota laantuakseen. Lapsikaappauksesta ja laittomasta vapaudenriistosta epäilty Rimma Salonen järjesti tänään tukijoukkojen avustuksella näyttävän tiedotustilaisuuden Tampereella. Äiti kertoi haluavansa sopua, mutta taustajoukot vaativat Suomen poliittiselle johdolle rangaistusta Antonin laittomasta kuljetuksesta Suomeen. Tampereen pääkirjastossa tungeksi iltapäivällä ennennäkemätön määrä venäläisiä ja suomalaisia tiedotusvälineitä. Medialle esitettiin poikkeuksellinen spektaakkeli, jonka päärooleissa esiintyivät lapsikaappauksesta epäilty venäläinen äiti sekä hänen tukijansa Viron pronssisotilaskiistassakin aktiivisesti toiminut valtiotieteen tohtori Johan Beckman. Stubb ja ulkoministeriö luulee siis voivansa tulkita Venäjän lakeja ja viranomaispäätöksiä paremmin kuin venäläiset. Rimma Salonen sanoo haluavansa sopua ja rauhaa. Hänen tukijoukkonsa puolestaan lietsovat kiistaa yhä hurjempiin mittasuhteisiin, syyttäen Suomen poliittista johtoa venäläisten oikeuksien polkemisesta ja Venäjän lakien rikkomisesta. Kiistan ytimessä ovat ristiriitaiset tulkinnat Antonin kansalaisuudesta sekä toisaalta pojan kotiuttaminen suomalaisen konsulin kuljettaman auton tavaratilassa. Toimitteko hyvän tekijänä vai kuka teidän palkkanne maksaa? Tästä ei makseta mitään palkkaa, tämä on ihan vapaaehtoistyötä ja tässä on mukana tietysti suomalaisia ja ulkomaalaisia, venäläisiä ja virolaisia järjestöjä, jotka haluavat tukea venäläisten oikeuksia ulkomailla. Äiti hämmästelee ympärillään vellovaa kohua. Niin, mä haluan kyllä asua Suomessa. Se on fakta. Antonin kanssa. No totta kai lasten kanssa, ilman lapsia ja mä ei voi kyllä elää. Onko teillä tukijoita?